Paavo, kerro minkälainen pelikaveri Nuutti on? No, Nuutti on semmonen huumorintajuinen, sopivasti tuileva kaveri, että tulee hyvää läppää ja koittaa sitä kautta vähän tuoda agrea siihen reeniin lisää. Nuutti, kerro minkälainen pelikaveri Paavo on? Paavo on rennon lätkää, eurolainen, kovapomppunen yleispelaaja ja kanssa luistaa ja treenit kulkee. Mitkä ovat kasvattajaseuramme? Euran Raiku. Keimolan kaikki. Kuka on teihin juniori-aikana eniten vaikuttanut valmentaja? Teuvo Nikkinen. Mulla on varmaan isä Korhosen Pekka. Kuvailkaa tulevan kauden iskua 3 sanalla. Nuori, vahva Ja nälkäinen. Myös yllätysvalmis. Mikä on parasta pelipaikassasi? Niille kysymys. Monipuolisuus. Pääsee tekemään vähän kaikkea. pitää osata toimia nopeasti. Suosikkiharjoituksenne. Kuusikkoreeni. Sama. Milloin tuuletatte eniten? Kovan torjunnan jälkeen. Samoin torjunta. Mikä on parasta Tampereella? Siivet. Varmaan opiskelija. Mustamakkara puolukkahillolla vai ilman? Illolla. Illalla.